Tervetuloa kuuntelemaan Älyhoi-podcastia. Olen Anne Hernetkoski Konika Minoltalta ja johdatan teidät mielenkiintoisten keskustelujen maailmaan, kun eri alan asiantuntijat keskustelevat digityöstä AI:sta Ö:hön. Tässä podcast-sarjassa keskitytään erityisesti ja nostetaan parasvaloihin tekoäly. Ja tämän jakson aiheena tänään on tekoäly töihin, eli kun yritykset ja organisaatiot ottavat tekoälyä käyttöön ja haluavat hyödyntää sitä, niin mitä on hyvä ottaa huomioon. Ja asiantuntijana vieraana meillä on kunnia saada tänne henkilö, joka toimii yhdessä maailman upeimmista ja ajan hermolla olevista teknologiayrityksistä. Ja niin henkilönä kuin yrityksen edustajankin auttaa teknologioiden ja erityisesti nyt sitten tekoälyn hyödyntämistä kuluttajien sekä yritysten parissa. Hän on Vesa-Matti Paananen, joka toimii teknologiajohtajana Microsoftilla. Tervetuloa, Vesko. Kiitos ja hienoa, että pääsin tähän tekoäly ohoi podcastiin. Kyllä. Ja Veskun kanssa tekoälystä tänään keskustelee Konika Minoltan sovellusliiketoiminnasta vastaava Markus Päivärinta. Tervetuloa, Markus, mukaan. Kiitos. Mutta ennen kuin mennään itse tekoälyn pariin, niin kuka on henkilö Vesa-Matti Paananen? Mä oon se Paanasen Vesku, tai moni sanoo Microsoftin Veskuksi, eli mä oon ollut tuossa Microsoftilla ensi tammikuussa tulee 20 vuotta erilaisissa tehtävissä, ihan laajasta laitaa itse asiassa oikeastaan meidän kaikissa meidän yksiköissä. Ja osin tehty tuolta Länsi-Euroopassa ja nyt tällä hetkellä on itse asiassa meidän EMEA-organisaatiossa. Ja mä oon tällainen teknologia-evankelista kautta waterman, eli surffari, sanotaan näin. Tällä hetkellä vedän sellaista arkkitehtitiimiä, jossa on tekoälypuolen ja tuon Azure-pilvipuolen osaajia. Ja tavoitteena on auttaa meidän kumppaneita kehittämään ratkaisuja ja palveluita, joita sitten voidaan yhdessä viedä tuonne asiakkaille ja auttaa heitä tässä tekoälymatkassa eteenpäin, heidän transformaatiossa sekä teknologian näkökulmalta, että totta kai sitten myös sitten vastattaisiin business-tarpeisiin, jotka tässä aika hyvin muuttuu, aika hyvää vauhtia samalla, kun tämä teknologia kehittyy. Mutta tällainen näin. Vähän yli 50 lasissa, mutta still alive and kicking. Joo, nyt ei tosiaan ikävä kyllä olla surffaamassa, mutta surfataan kuitenkin aallonharjalla. Kyllä. Eli jos otetaan tämmöinen ihan pikkukevyt kysymys alkuun, että miksi tekoäly? Jos mietitään, että siitä kuhistaan tänä päivänä todella paljon, niin yrityksissä johdon kuin työntekijöidenkin keskuudessa, eri toimialoilla ja eri rooleissa, niin miksi tekoäly? Jättimäinen kysymys. Ja mä haluaisin nostaa, ja totta kai tietysti nyt vastuu jää kuulijalle, että tässä on niin Veskun kommentteja. Meillä on, mä aloitan niin isosta. Meillä on niin ihmisillä tällä pallolla, niin meillä on aika monta tästä haastetta ratkaistavana. Meillä on ilmastoon liittyviä asioita ja on saastetta ja pitäisi kierrättää ja kulutetaan enemmän kuin tuotetaan ja tämän kaltaisia isoja asioita. Ja mä itse uskon sillä pohjalta, mitä mä oon nähnyt, että me tarvitaan tekoälyä näiden isojen haasteiden ratkaisemiseen. Se tekoäly ei meille sitä täysin ratkaise, mutta se auttaa niissä. Mä otan esimerkiksi pystytään rakentamaan ihan uudenlaisia materiaaleja. Pystytään kehittämään vaikka aurinkopaneelien tuottoa tai terveydenhuollon puolella kehitetään aivan uudenlaisia lääkemolekyylejä. Ja se tekoäly auttaa löytämään niitä uudenlaisia molekyylejä. Niistä tuhansista, mitä löydetään, se auttaa sieltä karsimaan. Ehkä mennään johonkin 5, jota sitten aletaan tutkimaan tarkemmin. Ja jo pelkästään mitä löydöksiä, missä me ollaan oltu mukana, mitä me ollaan saatu, niin ne on ihan niin kuin outstanding, niin kuin ihan käsittämättömän hienoja. Et se oli se, niin kuin se iso taso. Sitten jos mä vedän sen sieltä niin kuin maailman parantamisesta siihen niin kuin omaan elämään, niin mä uskon, ja mun ei tarvitse uskoa pelkästään, koska on evidenssiä ja dataa, en muista kaikkia lukuja päästäni ulkoonta, niitä löytyy tutkimuksia, voi käydä katsomassa vaikka World Trend Index, VTI, WTI, Aka.ms, WTI, joka me kerran vuodessa tehdään tutkimuslaitoksen kanssa, että miten työ muuttuu, niin se, että tänä päivänä, jos mä oikein muistan siitä tutkimuksesta, noin 80% suomalaisista työntekijöistä sanoo, että on liikaa lautasella. Mulla ei ole aikaa tehdä kaikkea sitä, mitä pitäisi. Ja samaan aikaan, jos me katsotaan vaikka terveydenhuollon puolelle,
Meillä on siellä budjettivajetta vähän, koko ajan ruuvia kiristetään. Eli tämä on mahdoton yhtälö. Mä en ehdi tehdä kaikkea, mutta samaan aikaan 50% yrityspäättäjistä sanoo, että vielä pitäisi tuottavuutta lisätä. Niin tähän me tarvitaan se tekoäly. Ja miten se tulee niin kuin mulle sitten henkilökohtaisesta tasolla leskulle, niin mä haluaisin päästä, mäkin olen isossa korporaatiossa töissä ja välillä suutarin lapsella ei ole kenkiä, niin mä haluaisin päästä siihen tilanteeseen, että mä voisin vapauttaa itseni tietyistä rutiinitehtävistä, sellaisista niin kuin, mikä ei hirveästi tarvitse luovuutta, jotka voi sanoa, että on vain epäinhimillisiä. Että mä pääsisin tekemään niin kuin mielekkäämpiä asioita. Ja sitten palataan siihen surffaukseen, koska sehän tarkoittaa silloin sitä, että optimitilanteessa mulla jää aikaa enemmän jollekin muulle, jolloin mä voin käyttää sitä vaikka tuolla rannoissa notkumiseen ja Suomen upeasta luonnosta nauttimiseen. Mutta tälleen tässä on, se oli iso kysymys, mutta se on sieltä maapallotasolta vedettävissä siihen yksilöön. Ja meillä löytyy niitä rakennuspalikoita tähän näin nyt tämän tekoälyn myötä. Tuo on varmaan just noin, että niin kuin siitä löytyy nämä niin kuin molemmat näkökulmat. Se potentiaali on aivan järjetön. Että mitä kaikkea. Että me voidaan tietysti heittää veikkauksia, että mitä 2 vuoden, mitä 5 vuoden päästä tapahtuu, mutta että ne on täysin veikkauksia. Ei voi yhtään ajatella, että mikä on niin kuin mahdollista. Ja sitten samaan aikaan se tulee niin kuin mun työpöydälle. Että se on siinä mulla. Niin, se on siinä mulla. Tuli. Niin, se tuli nimenomaan näin. Että totta kai se niin kuin koskettaa kaikkea ja silloin siitä varmaan niin kuin juttua kyllä riittää niin kuin, tosi paljon. Ja mun mielestä on ehkä hyvä niin kuin reflektoida siihen niin kuin menneisyyteen, että olisitko uskonut 3 vuotta sitten, että meillä on tällaista, mitä meillä tällä hetkellä on. Jos lähdetään ihan jostain perus niin kuin generatiivisen tekoälyn, otetaan niin kuin ChatGPT tai meidän Copilot, että sä voit niin kuin jutella jopa suomen kielellä ihan niin kuin verbaalisesti sen kanssa ja kysellä asioita. Ja sillä on periaatteessa samanlainen tietämys kuin tohtoristason henkilöllä. Se on lukenut kaikki ne kirjat läpi. Joo. Se on tutustunut siihen ja se pystyy tuottaa sulle asioita. Ja se on sun kanssa. Ja se yksikköhinta, se on niin kuin naurettava. Et kun kysytään, jos katsotaan Azuren hinnastosta, paljon maksaa yksi tokeni, niin se on 0,000 jotain senttiä. Ja mä muistan itse, kun että ekaa cum laude -harjoitustyötä Jyväskylän yliopistossa, kun tein tekoälyyn liittyen, olisiko ollut vuosi 1993 jotain, 92-93. Niin silloin kun mä siellä Silicon Graphics Airex-työasemalla koodailin siinä, sen tekoälyn yksikköhinta oli niin kuin miljardikertainen. Aivan, joo. Et se skaala, mitä saa, eikä toisin sanoen sulla on käytössä jotain sellaista, mitä mä ainakin ajattelin vielä sanotaan 5 vuotta sitten, vaikka olin alalla, että tämä on ihan science fictionia ja sen yksikköhinta on sellainen, kuka tahansa henkilö pystyy sitä käyttämään, puhumattakaan siitä niin kuin yrityksistä, että se on myös pienemmät yritykset saa sen hyödyn. Nimenomaan PK-yrityksellä se ei ole enää niin investointi. Niin paljon, jos meidän Copilot-lisäsi taitaa olla noin 30. Niin mitä sä saat 30 kuussa, jos sä ajattelet niin kuin sun työvoimakustannuksia? Ja jos sä saat sitä kautta sitä tuottavuutta nostettua, tässä on helppo mennä kaninkoloon siinä, että lasketaanko paljonko säästyy aikaa, koska sitten tulee kysymys, mitä sä teit sillä säästyneellä ajalla. Mutta esimerkiksi ajatellaan niin kuin markkinoinnin puolella se brainstormaus, sisällön tuottaminen, teet kopia, testaat erilaisia tällaisia juttuja, niin se ajansäästö on ihan valtava. Meillä esimerkiksi Microsoftilla mä olin todella yllättynyt siitä, että silloin kun ihan se, me päästiin 5 vuotta aikaisemmin talon sisällä käyttämään Copilotia, niin kuin se julkistettiin, niin meiltä nousee esimerkiksi meidän niin kuin henkilöstöjohtajatar, meidän HR, niin nousi oikein esiin siinä, kuinka paljon he saivat siitä hyötyä. Ja mä nyt pidän itseni kaikkiaan olen erityisasiantuntija. Ei mulle ollut tullut mieleenkään, että HR voisi olla henkilöstöhallinto, joku tämän humaaninen juttu. Siellä niin voisi olla se, joka saa niin valtavat tuottavuushyödyt siitä. Joo, aivan. Yllätys. Tämä kaikki mitä on tapahtunut, niin olen erittäin yllättynyt, mutta toisaalta myös positiivisella tavalla. Kyllä, joo. Mun mielestä AI Finland ja Business Finland julkaisi vasta artikkelin tekoälyn tila Suomessa 2025. Ja he jotenkin siinä niin kuin arvioi, että tai siinä artikkelissa tutkimuksessa arvioitiin, että startuppeja on syntynyt paljon, aika
paljon niistä on vielä alkuvaiheessa. Joo. Ja sitten vakiintuneet yritykset on nimenomaan niin kuin tuottavuuteen keskittyy hakemaan hyötyjä tuottavuudessa ja toimintojen optimoinnissa. Sen tutkimuksen mukaan ei ehkä vielä, tai sanotaan näin, että aika varovasti arvioitiin liiketoimintahyötyjä. Mutta että tämä mun mielestä on toisaalta myöskin se innostava asia, että ne liiketoimintahyödyt siellä on. Ja nyt kun ne on myöskin PK-yrityksille mahdollisia. Oikeastaan oli hyvä, kun sä viittasit. Se oli herättävä tutkimus. Siinähän oli statementteja siinä myös, että niin kuin meillä on liian vähän investoidaan, että se startup-puolella niin paljon Suomen AI-startuppeihin investoijaa, niin se on niin kuin pähkylöitä verrattuna muuhun maailmaan. Mutta toi mitä sä nostit tuosta, että tehdään sitä tuottavuuspuolta, mutta ne tutkitut yritykset oli aika isoja siellä. Aivan. Ja mä heitän kyllä niinku statement ja vähän haasteen niinku kuulijoille kanssa siinä, niin että PK-yrityksessä mä uskon, että se suhteellinen hyöty on suurempi kuin jossain isossa pörssiyhtiön organisaatiossa. Vaikka se on niinku enemmän väkeä, mutta tietyllä tavalla se pienempi yritys on ketterämpi ja kun siellä nähdään se valo ja tyypillisesti niin kun se tärkeä asia on, että ne annetaan ne työkalut niille käyttäjille, joilla on se kivi kengässä, että he saavat kehittää ja löytää niitä käyttöskenaarioita, eikä ole joku tällainen ylhäältä tuleva komitea, joka määrittelee, että tuossa roolissa saa käyttää ja sitten teet näin ja näin. Että totta kai siellä pitää olla se johdon sitoutuminen on ihan avainasia. Se on, ja PK-yrityksessä yleensä päätöksenteko on ketterä. Totta kai se edellyttää sen, että se päätös pitää tehdä. Tämä on vähän sama, muistan, nyt tuli flashback vuodelle 1989 Jyväskylässä Keltinmäen opiskelija-asunnossa, kun kotkalainen poika muutti sinne ja näki ensimmäisen kerran MTVtä, Music Televisionia. Siellä pyöri se mainos, joka liittyy jotenkin luonnon tuhoutumiseen. If you are not part of solution, you are part of the problem. Tämä on aika binäärinen asia mun mielestä, että yrityksen pitää lähteä sille matkalle täysillä, jolloin tulee se johdon commitment, johdon pitää käyttää. Tätä ei voi niin kuin ulkoistaa. Sä et voi toimitusjohtajana tai johtoryhmänä, jopa hallituksena, sä et voi, niin kuin, että tämä ei koske mua. Tämä on nyt varmaan niin kuin, tuon alakerran Jorman juttu. Että niin, Jorma ja hänen tai ulkoistaan IT:lle lähdetään teknologiaa. Se on vielä se kaikkein pahin, koska tästähän ei ole IT:tä kuin maksimissaan 10%. Kyllä. Ja pitää totta kai katsoa, että governance ja hallinta, käyttöoikeudet on oikein. Mutta jos sä otat esimerkiksi Copilotin käyttöön omassa organisaatiossa, niin sulla on olemassa jo se Microsoft 365 tenantti, jossa nämä pitäisi olla kunnossa jo. No tietysti käytännössä niin se pitää tsekata, koska monessa paikkaa tämä data governance on vähän mitä on. Puhutaan niin tiedonhallinnan ongelmista, mitkä on ollut pitkän aikaa. Mutta yhtäkkiä niin data governancesta on tullut seksikäs aihe, koska tämä niin kopasee siitä pohjaa. Mutta että se, että niin yrityksessä pitää rakentaa sitä strategiaa, se pitää olla se top down. Mutta se, että se annetaan sinne ruohonjuuritasolle, etsitään niitä skenaarioita siellä, tuetaan. Organisaatiosta löytyy yleensä aina niitä kansankynttilöitä, jotka haluaa kokeilla ja niin edespäin. Että tapahtuu sitä kollektiivista oppimista. Että on tällainen, niin syntyy tällainen AI-osaamiskeskus, joka menee poikki organisaatio. Siellä se HRkin on mukana, joka helposti ton kaltaiset toiminnot ehkä unohdetaan tai ajatellaan, että tämä on jonkin tiettyä paikkaa. Joo, aivan. Meillä on 4 tällaista niin selkeää isoa aluetta, missä me nähdään tutkimusten perusteella, mitä se tekoäly pystyy niin yrityksessä ensisijaisesti auttamaan, mistä kannattaa niin lähteä miettimään. Yksi on tämä niin se työntekijäkokemus, johon liittyy tämä tuottavuuden parantaminen. Ja se tuottavuuden parantaminen syntyy monista asioista. Mä mainitsin itse tuossa, että mä haluaisin päästä tietysti rutiineista eroon. Tämä hyvä, ennen vanhaa kun tehtiin puhuttiin digitaalisia hankkeita, niin mä käytin aina yhtenä mittarina sitä, että seurataan kuinka monta copy-pastausta henkilö tekee päivän aikana. Joo. Sovitaan nyt, että henkilö teki niitä 100 tai vaikka 50. Se tarkoittaa sitä, että joku manuaalisesti siirtää järjestelmien välillä tietoa jossain inhimillisen ongelman tai inhimillisen virheen vaara ja niin edespäin. Sitten tehtiin se hanke ja katsottiin, että vähenikö se. Me saatiin jotain integroitua, digitalisoitua, hyödynnettyä sitä. Ja vähän sama asia sitten täällä tekoälypuolella, että katsotaan, että miten se työn tekeminen, mistä muuttuu, mitkä ne on ne asiat siellä mitä pyritään myös vähän niin kuin mittaamaan. Että se ajan säästö on yksi asia, mutta et esimerkiksi
laatua. Me ollaan mitattu esimerkiksi sellaista asiaa meidän omasta asiakkuudenhallintajärjestelmästä. Kun sä pystyt seuraamaan telemetriatiedosta sitä, että missä yksiköissä käytetään. Suomessa ei mennä henkilötasolle, että meillä on lainsäädäntö sellainen, mutta esimerkiksi ulkomailla jossakin maissa pystyy mennä jopa sillä tasolla, että ketkä käyttää ja ketkä ei. Niin kun on tällaisissa maissa tehty tutkimusta, niin myynnissä ne, jotka käyttää tekoälytyökaluja, niin niiden kauppojen klousaamisprosentti on 2-numeroisesti isompi kuin niillä, jotka ei käytä. Ja niin kuin etsitään tällaisia niin kuin business-mittareita, koska myös teknologia auttaa mittaamaan. Tai sitten, että me nähdään, että tuossa yksikössä tämä homma ei ole lähteä lentämään. No siinä HR tai kuka vastaakaan sisäisestä osaamisesta, niin pitäisi niin kuin lamppu syttyä, mikä on syy siihen, annetaan koulutusta, onko nämä meidän käyttöskenaariot sellaisia, vai mikä siellä on niin kuin ongelmana. Että tämä työntekijäkokemuksen niin kuin parantaminen, se on niin kuin yksi. Sitten se, mikä on ollut julkisuudessakin paljon esillä, joka on todella niin kuin low hanging fruit, sellainen niin kuin helppo nakki lähteä tekemään, niin on sen asiakaskokemuksen, asiakaspalvelun parantaminen. Kyllä. Et me ollaan nyt näitä chatbotteja ja muita koettu tässä näin vuosien aikana, ja ne on ollut enemmän tai vähemmän hyviä eli tyhmiä, mutta että nyt Gen AI-puolella niin se on niin kuin tehnyt valtavan loikkauksen. Ja AIhan ei ole deterministinen, eli sinne ei ohjelmoida tällaisia, näin, niin kuin puhuttiin ennen vanhaa asiantuntijajärjestelmät. Jos potilaalla on tämä oire, niin tutkit tätä ja sitten niin edespäin. Vähän niin kuin terveydenhuollon puolella on tehty vuosikymmeniä yritetty rakentaa. Vaan sehän pyrkii, se on opetettu se kielimalli siellä ja se pyrkii ymmärtämään sen kontekstin ja vastaamaan siinä, jolla ollaan niin kuin ihan uudella tasolla. Ja sitten sen jälkeen me voidaan sitä opettaa, tai ei sen jälkeen, vaan me voidaan opettaa myös sen yrityksen tiedoilla, erilaisilla ohjeistuksilla ja muilla. Että se nimenomaan ei ole yleinen, vaan se on nimenomaan siihen asiakaspalvelutehtävää. Ja sitten se skaalaa sitä asiakaspalvelua. Sitten vasta kun ollaan umpikujassa, niin sitten haetaan ihminen paikalla. Ja se koko ajan oppii myös niistä. Eli se on se takaisin kytkenttä. Se on se toinen. No sitten tästä tuottavuudesta, niin me päästiin, sä mainitsit jo niinku sen niinku prosessit ja sen operatiivisen puolen. Et se on nyt sitten se, missä tullaan selkeästi näkemään seuraavat läpimurrot, kun me tuodaan nämä agenttiteknologiat. Just, eli pystytään automatisoimaan, eli ollaan puhuttu RPAsta, eli tästä Robotic Process Automation puolesta, niin se hyppää nyt näiden mallien, nimenomaan tämän generatiivisen tekoälyn myötä niin uudelle levelille, seuraavalle tasolle. Eli myös siellä pystytään tekemään ei-deterministisia järjestelmiä. Se ymmärtää kontekstia, se pystyy tekemään automaatioita järjestelmissä, se ymmärtää kuvaa, se ymmärtää niin kuin mitä screenillä tapahtuu. Se voi tehdä asioita sulle ja niin edespäin. Mutta totta kai sitä pitää valvoa myös. Ja tässä tulee sellainen, ootko mä alan innostua? Niin, tässä tulee sitten sellainen paikka, että nyt sitten sen yrityksen ja ennen kaikkea sen niin kuin liiketoimintajohdon pitäisi ymmärtää, mitä on mahdollista, mitä rajoituksia, mitä tämä homma toimii, jotta me voidaan myös tehdä se päätös, että pyrimmekö me laittamaan tekoälyä siihen olemassa olevaan prosessiin vai muutammeko toimintatapaa eli prosessia. Kyllä. Ja tämähän on niin kuin hankala päätös. Et helpointahan se on, jos me saadaan se prosessiin sinne mukaan. Ja tämä on niin kuin iso asia Microsoftilta, sen takia me sitä Copilotia tehdään sinne Microsoft 365, että se löytyy sieltä tutusta Excelistä, Wordista, PowerPointista, Teamsista, se löytyy Power BI:stä, se löytyy joka paikasta, Dynamicsista ja ERPistä ja just name it, se on joka paikassa. Koska silloin se on siinä tutussa työkalussa, joka on olemassa olevassa prosessissa. Mutta sitten meillä on mahdollisuus, kun se hinta on laskenut, tehdään sitten ihan täysin custom-sovelluksia, custom-työkulkuja ja niin edespäin. Eikä nämä molemmat vaihtoehdot on. Kyllä. Sitten mä lupasin 4. vielä. Joo. Ja tämä on mun suosikki. Eli se, että miten me voidaan, kaikesta näistä, nämä liittyy toisiinsa, niin miten me voidaan parantaa sitten sitä meidän niin kuin innovatiivisuutta. Tämä on iso asia, mutta se, että miten me voidaan sen tekoälyn avulla, se voi olla tuotekehitystä jopa, markkinointia, kaikkia sitten sellaisia asioita, jotka kun mä pääsen niistä rutiineista vähemmälle, mulle jää sitä aikaa, niin voisin käyttää sitä siihen, mihin me tarvitaan ihmistä, sitä oikeaa älyä sen tekoälyn lisäksi. Eli
tänä päivänä tekoäly on hyvin pitkälle tukiäly. Se on siinä mun mutta kaverina. tykkään tuosta termistä. Se on suomen kielessä aivan loistava sana. Et se Microsoftin perämies, se Copilot, se ei ole ihan yhtä hyvä. Se resonoi samalla tavalla kuin tämä tukiäly. Mutta just, että se on siinä mun kanssa. Mutta nyt, jos käyt katsomassa 2005 meidän WTI, eli World Trend Index-raportin, niin sen otsikkonakin on että tämä vuosi 2025 on tämän Frontier Firm, edelläkävijäyritysten vuosi. Ja tämä Frontier Firm-termi, eli etulinjan firma, Frontier Firm, niin se on itse asiassa tuolta niin kuin kauppatieteiden puolelta, jossa on ajateltu, että se on yritys, jossa just sitä tuottavuutta on pystytty kehittämään. Mutta nyt mennään niin kuin siitä vielä nextille levelillä. Ja mä käytin esimerkkiä tätä meidän terveydenhuollon, että on niin kuin henkilöpulaa ja ei ole rahaa. Niin meillä on nyt teknologia siinä vaiheessa, että me voidaan rakentaa näitä agentteja. Ja se ei ole mikään 007 James Bond, vaan agentti on sellainen autonominen. Se voi olla prosessi, se voi olla sovellus, se voi olla hyvinkin pitkälle tehty. Osin autonominen, pitäisi olla ihmisen valvoma automaatio, joka tekee sulle jotain asioita. Eli meistä tulee, tämänhetkisen näkemyksen mukaan, meistä ihmisistä tulee näiden agenttien esimiehiä. Kun nyt se Copilot on ollut siinä mun henkilökohtaisena apurina, mä oon kirjoitellut sille tai jutellut sille jotain. Nyt alkaa syntyä näitä eri tehtäviä tekeviä agentteja, jotka vielä juttelee keskenään, jotka siellä taustalla tekee asioita. Ja tää on niin kuin mind-blowing, voi keksiä mitä vaan, mutta mä odotan sellaista agenttia, joka tekisi mun veroilmoituksen. Olisi sellainen agentti, joka vuoden aikana katsoo, että okei, Vesku hankki nyt, viimeksi mä ostin noita akustot. Mulla on aurinkopaneet hankittiin aikaisemmin, nyt mä haluaisin lähteä tähän akkuhommaan, ehkä mulla on autotallissa akut. Okei, ne asennettiin, se näkee sen kuitin, se tuli mulle mailillä sieltä asennuspaikasta, se nappaa kiinni siitä niin, että hei, tuosta on mahdollisuus, toi kannattaa säilyttää, koska on mahdollisuus tuohon vähennyksiin, sitten kotitalousvähennyksiin, se työosuus siitä. Ja et se niin kuin vuoden ajan seuraa eri asioita, se agentti siellä. Ja sitten sen jälkeen, kun tulee ystävällinen ilmoitus, että esitäytti veroilmoitus valmis tarkastettavaksi, jo tänä päivänä se pystyy sieltä verolta käydä hakemassa sen. Se katsoo sen veroilmoituksen läpi. Se on käynyt katsomassa, mitä verot on muuttunut 2025 verotukseen. Tsekkaa ne läpi, antaa mulle ehdotukset, käy täyttämässä valmiiksi, mä hyväksyn vaan. Ja tämä on ehkä nyt niinku henkilökohtaista, mitä mä haluan. Silloin se tulee Exceli. niin, ja siis se, että Excelikään ei tarvitse edes. Niin. Mutta on tällaisia niin kuin agentteja, joilla on pitkäkestoinen muisti, ne ymmärtää sen kontekstin, ne osaa jutella keskenään, tästä niin kuin matkojen varaukset ja muut on niin kuin yksi esimerkki kuluttajapuolella. Mutta kun mietit sitä, että mitä siinä teidän yrityksessä, mitä touhutaan, minkälaisia prosesseja siellä on, mitä palasia niistä voidaan antaa tällaisille autonomisille agenteille. Eli eka vaihe oli se, että sulla se Copilot oli siinä, tai se tekoäly oli siinä sun tukiälynä. Seuraava on se, että nyt tämän vuoden aikana alkaa tulla ensimmäisiä agentteja, aletaan näkemään. Ja sitten se kolmas vaihe, jossa ollaan sitten siellä niin Frontier Firm, edelläkävijäfirman niin tosi aallonharjalla, on se, että itse asiassa ne agentit alkaa näkymään jopa meidän organisaatiokaaviossa. Sä oot agenttien esimies, sä hoidat niitä. Koska se agentti, kun se ei ole deterministinen, saattaa törmätä tilanteeseen, että se ei tiedä, mitä se tekee. Sitten tulee kysymään sulta apua. Niitä pitää ohjata. Ja tällä, jos ajatellaan, kuinka paljon suomalaisessa terveydenhuollossa on esimerkiksi prosesseja, joissa voitaisiin näitä agentteja käyttää apuna ja tehostaa sitä, että jää enemmän aikaa kohdata se ihminen, kun me ihmiset ei vielä hävitä mihinkään täältä näin, ne mahdollisuudet on niin kuin tuhansia ja taas tuhansia. Ja teknologia kypsyy koko ajan siihen. Ja kun se teknologia kehittyy eksponentiaalisesti ja samalla hinta laskee, niin nyt aletaan päästä siihen, että miten tämä yhtälö voi edes joskus toimia maassa, Suomen kaltaisessa maassa, jossa me ikäännytään. Mekään ei ole enää ihan nuoria poikia. Meidän vanhemmat on sitä isoa ikäluokkaa, jotka on tuolla eläkkeellä. Et miten me niin kun hoidetaan sitten ne inhimilliset asiat, mihin siinä tekoälystä ei ole.
Okei, kyllä hoitorobotteja tulee ja muita tällaisia näin, mutta silti niin kuin mä ainakin itse uskon ja toivon, että me ihmiset emme tulisi toisillemme tarpeettomiksi. Kyllä, joo. Ja tuossa tietysti niin kun jos mietitään puhutaan päätöksenteosta, automatisoidusta päätöksenteosta ja missä ihmistä tarvitaan, niin tietysti Euroopassa nyt on lainsäädäntö, joka säätelee sitä, että no, miten nämä nyt ensinnäkään, oliko niitä neljä eri riskiluokkaa, mihinkä tekoälyjärjestelmät laitetaan, mutta mä jotenkin niin kuin haluaisin aina painottaa ja peräänkuuluttaa sitä, että se tekoäly, vaikka se tekee päätöksiä, niin pitäisi olla jollain tavalla selitettävissä. Pitäisi olla jollain tavalla perusteltavissa. Että mä pystyn perustelemaan, miksi mun tekoäly tekee tällaisen päätöksen. Että sillä lailla pysyy mä just tänä aamun, kun mä ajelin tänne näin teidän hienon swingiin, niin opiskelin samalla, tuossa kuuntelin 1,5 tuntia melkein, niin meidän sisäistä Responsible AI, eli vastuullisen tekoälyn koulutusta. Eli meidän Microsoftilla niin käytännössä kaikki koulutetaan, mitä on vastuullinen tekoäly. Meillä on sellaiset 6 prinsiippiä, joudun sanomaan, että en muista kaikkia ihan tuosta noin apteekin ulkoonta, mutta yksi on esimerkiksi tämä läpinäkyvyys. Käyttäjän pitää tietää, että käyttää tekoälyä ensinnäkin. Että siellä on botti eikä oikea ihminen siinä asiakaspalvelussa. Mutta sitten siellä on tällaisia asioita, että se pitää olla turvallinen, se ei saa olla vinoutunut. Eli vinoutunut tarkoittaa biased siinä mielessä, että se koulutusaineisto, jota on käytetty, niin siinä on otettu huomioon esimerkiksi oikeasti demografia ja tämän kaltaisia asioita. Sitä pitää monitoroida ihmisen. Ja on ihan malli, se on ladattavissa Microsoftin sivuilta, se on varmaan aka.ms, milloin se aka.ms on se meidän lyhenne, aka.ms kautta RAI, eli Responsible AI. Ja sieltä löytyy ihan ne periaatteet, sieltä löytyy ihan ohjeistus, miten sitten sä näistä jokaisesta 6 eri pilarista, niin miten sä sitten ensin identify, eli sä tunnistat ne potentiaaliset riskit, sen jälkeen sä mahdollisesti, kun sä tunnistat niitä, sen jälkeen sä mietit, miten sitä pitää niinku muuttaa, sä mitikoit niitä riskejä, mitä sä informoit siitä. Se on 4 tällaista niinku osaa siinä mallissa. Niin kun tehdään sitten niitä omia sovelluksia, niin tämä on sellainen, mikä niin kuin sanon, meillä kaikki käy läpi, ei pelkästään niinku devaajat, siis kehittäjät, vaan meillä on malli, sellainen hub and spoke, eli meillä on tämä vastuullisen tekoälykeskus. Ja sitten kaikissa yksiköissä meillä on Suomessa ihmiset, jotka vastaa siitä. Jos me nähdään, että kumppani hölmöilee tai asiakas tekee jotain, mun vastuulla on huomauttaa sulle, että ootko sä ottanut huomioon nyt tuossa on tällaista asiaa. Koska se on äärettömän tärkeää. Use case, käyttötapaukset pitää olla sellaisia, meillä on tietysti EU:ssa on myös lainsäädäntö, mutta kaikkialla maailmassa tällaista ei ole. Onko muuten Eurooppa tässä ihan niin kuin... On se ollaan sille ja siinä on, tässä kolikossa on monta puolta. Mä itse tykkään reguloinnista tiettyyn pisteeseen asti. Mutta nyt tässä on myös sit sellainen vaara, että siellä on muutamia, ei mennä siihen syvemmälle, mutta sanon näin niin kuin omasta mielipiteestään, että siellä on muutamia sellaisia asioita, jotka on vähän höttöisesti perusteltu, ettei se sitten ala vaan niin kuin jarruttaa. Et kun kuitenkin meillä on tietty kisa siitä, niin että on niin kuin Amerikka, iso Kiina, Kyllä. Totta kai Venäjä, Pohjois-Korea myöten, kaikki on niin erilaisia toimijoita tässä näin, ja sitten on Eurooppa. Ettei me niin taas ylireguloida, ylisäädellä itseämme pihalle niin tästä. Niin suljeta mahdollisuuksia. Mahdollisuuksia siitä, mutta se on hyvä, ja sitä otetaan nyt sitten käyttöön. Siihen pitää ehdottomasti tutustua, mutta ihan kaikkea mä sieltä niin henkilökohtaisesti. Mutta varmaan kun yritykset miettii, miten tekoäly otetaan käyttöön, mietitään mahdollisesti jotain pelisääntöjä, miten sitä meillä käytetään, niin on äärimmäisen tärkeää käydä myöskin nämä asiat läpi. On käydä läpi, ja sitten mehän totta kai, esimerkiksi Microsoftilla mehän noudatetaan sitä EU-lainsäädäntöä, missä markkinoilla me tahansa me toimitaan 190 maasta, niin me paikallisen lain mukaan pitää toimia, ei siinä mitään. Mutta että se on vähän höttöiseksi jätetty. Näitä löytyy näitä malleja ja muutakin, mutta esimerkiksi se meidän niin Responsible AI-malli, se on ihan vapaasti käytettävissä ja sitä voisit soveltaa siellä omassa yrityksessä. Sen takia me ollaan se tehty. Et me ollaan tehty se itsellemme, mutta sitten me havaittiin siinä, että kun asiakkaat ja kumppanit tulee kysymyksiä, niin miksi me pidetään tätä vaan itsellämme? Niin me tuodaan se, niin annetaan se yhteisölle käyttöön. Onko Microsoftilta
onko teillä tarjota muita tämmöisiä, jos ajatellaan nyt, että yritys miettii tekoälyn käyttöä, niin siinä on tietysti paljon asioita, joita täytyy olemassa olevan teknologian puolesta miettiä. Onko teillä niinku työkaluja siihen, että voidaan niinku katsoa, mikä se maturiteetti tällä hetkellä on, kuinka se tekoäly voidaan ottaa käyttöön helposti tai turvallisesti? Haaste on se, että sitä materiaalia on vähän liikaa. Sitä on niinku paljon. Mutta jos ajatellaan sellainen paikka, minne kannattaa mennä, että varsinkin jos on nyt sellainen tilanne, että on joko miettii tai on ottanut jo siinä omassa organisaatiossa vaikka Microsoft 365 Copilotin käyttöön, niin sieltä löytyy ihan sellainen englanninkielinen saitti kuin Adaptation Guide, eli Microsoft 365 Adaptation, niin sieltä löytyy esimerkiksi lähes kaikille funktioille niin skenaarioita, se on sellainen scenario library, jossa on erilaisia käyttötapauksia. Se on tällainen, mikä voisi olla vaikka myyntimiehen päivä tai mikä voi olla henkilöstön päivä. Ja sitten niissä on esimerkkimittaristoja, mitä voisi mitata. Sitten on ihan opas johdolle siitä, että miten tällainen niin kuin tekoälyn strategian rakentaa, miten sen käyttöönotto, miten just rakennetaan tällainen, että meillä on tällainen AI, tekoäly, tietyllä tavalla johtoryhmä, miten se jalkautetaan sinne ihmisille, mitä kannattaa sieltä seurata, koulutukset. Ja meillähän on niin kuin tekoälykoulutuksia valtavat määrät. Meillä on tällainen kansallinen hanke, että me halutaan 10 000 ihmisiä kouluttaa tässä niin kuin vuosien aikana ja itse asiassa 100 000. Ja se on edennyt tosi hyvin. Sieltä löytyy ihan esimerkiksi oma tekoäly, tämä lyhyt niin kuin opetus tai vähän koulutusohjelma, mutta siis sellainen materiaalipaketti, siinä on videoita ja tekstiä ja niin edespäin. Esimerkiksi julkishallinnolla, ihan oma. Ne löytyy Microsoftin sivulta. Suurin osa niistä on ihan täysin suomenkielisiä, että pääsee sieltä tutustumaan. Että se kouluttaminen on tärkeää. Ja sitten kolmas palanen on, että jos ajatellaan näin, että se on se johto, rakennetaan se strategia top down. Sitten on se, että tuodaan ne työkalut, koulutetaan henkilöstö, seurataan sitä käyttöä. Ja niin kun se takaisinkytkentä on niin viikoittainen takaisinkytkentä, sillä saa kiitettyä sitä. Ja kolmas on sitten se tylsä IT-puoli. Että katsotaan, että on lisenssit kunnossa, siellä on data governance, käyttöoikeudet, jos halutaan rajata jotain pois sieltä. Et silloin kun Copilotti tuli, niin silloinhan oli iso pelko siitä, kun emme tiedä mitä siellä meidän SharePointissa on, kun se on ollut niin kauan aikaa. Aivan. Niin sittenhän me tehtiin siihen hyvin äkkiä parissa kuukaudessa sellainen vaihtoehto, että sä voit implisiittisesti osoittaa, että toi saitti, toi kansio, ja Copilotti saa mennä noihin vaan. Et sehän siinä hyvä, jos ajattelet, että sä otat jonkun, tämä nyt ei ole maksettu mainos, mutta tämä nyt menee tähän niin vähän Microsoftin humppaa, mutta kun sulla on se Microsoft 365 on ollut käytössä jo siellä, niin sen mukana sulla on käyttäjän tunnistaminen, eli identiteetti, joka on se ihan ykkösasia, mikä pitää myös turvata. Sulla on se tietoturva, sulla on se käyttöoikeudet, sulla on se governance siellä. Niin nyt kun sä laitat sen Copilotin päälle, niin se sun Copilotti näkee vain sen, mitä sä saat nähdä. Eli se ei ole sellainen, että yhtäkkiä, niin jos sulla ei ollut pääsy HR-tietoihin, niin ei sulla ole se Copilotin kauttakaan pääsy siihen. Sen takia se käyttöönotto on helpompaa, kun se on niissä olemassa olevissa ratkaisuissa ja sovelluksissa jo sisällä. Kun se, että sä tuot jonkun uuden sovelluksen, jolle pitäisi rakentaa kokonaan tämä hallintomalli ja niin kuin se compliance, määräysten mukaisuus ja niin edespäin, koska tähän sun pitäisi olla jo. Et silleen se käyttöönotto on, niin kuin mä sanoin, niin sit on IT:tä niistä 10%. Kyllä. Et sen takia musta se ei kuulu sinne IT:lle. Sen pitää omistaa business ja IT tukee sitä, tietohallinto tukee sitä. Ja sen takia tämä on vielä tässä on vielä sellainen hyvä puoli noin, kun mennään niin PK-yrityksiin. Eihän PK-yrityksellä ole yleensä IT:tä. Niin se puoli on niin kuin helppo homma, sen pystyy palveluntarjoaja tarjoamaan. No sitten mennäänkin siihen, että onko talon sisällä liiketoiminnan johdolla näkemystä tähän, ymmärrystä siitä. Ja siinä kannattaa sitten katsella myös ympärille, että ottaa hyvä kumppani siihen muutoksen tekemiseen. Et Suomessa löytyy todella paljon ihan niin kuin yksittäistä konsulteista sitten konsulttitaloihin, tällaisia, jotka pystyy sitten auttamaan niin kuin siinä sen oman liiketoiminnan transformoinnissa, olla siinä sparraajana. Ja jos tätä kuuntelee joku, joka on hallituksessa, jonkun yrityksen hallituksessa, mä näen, että hallituksilla on iso rooli ohjata sitä yritystä, sitä operatiivista. Se operatiivinen porukka saattaa olla siinä omassa kuplassaan ja niin kädet
silmät täynnä hommia, että ne juoksee siihen junan rinnalla eikä hyppää siihen junaan. Kyllä, joo. Tai on napannut resinan sieltä asemalta ja yrittää saada sen epätoivisen junan kiinni. Et tietyllä tavalla, kun hyvän hallituksen tehtävänä on tuottaa osakkeenomista, pitää huolen siitä, että me saadaan osakkeenomistajista tuottoa ja tehdään niitä strategista ohjausta. Että siellä olisi sitä näkemystä. Ja Suomen nämä hallitusammattilaiset, sun muut organisaatiot, niin siellä on, se menee niin kuin oikeaan suuntaan. Mutta jotenkin mä niin kuin peräänkuulutan, että se lähtisi se ohjaus ja sieltä tavalla se herätys niin kuin sieltä asti, että se ei olisi pelkästään sen operatiivisen johdon ja henkilöstön asia. Kyllä. Sä oot muutaman kerran tuossa jo maininnutkin, oot puhunut, että ihmisistä tulee vähän niin kuin tekoälyagenttien esimiehiä ja totta kai se muuttaa työtä. Musta kauhean mielenkiintoista ajatella sitä, että jos me mietitään tietotyötä, mitä se on ollut. Se on aika pitkällä ollut sitä, että mä etsin tietoa ja mun pitää tietää asioista. Kun multa tullaan kysymään, niin mä oon tämän alan asiantuntija ja mulla täytyy se vastaus siihen löytyä. Ja nyt sitten kun ajatellaan tekoälyä, niin se myöskin avaa meidän ajatusta vähän niin kuin laajemmalle, että hetkinen, mulla on se tukiäly täällä, mulla on se tavallaan niin kuin se sparrauskumppani, huippuasiantuntija, joka pystyy analysoimaan järjettömän määrän dataa. Ja oikeastaan se olisi verrattavissa vähän niin kuin tilanteeseen, että meillä tulee yritykseen uusi työntekijä, mulle tulee uusi kollega, vaikka ihan alan ulkopuolelta. Mikä yleensä se meidän ensimmäinen odotus sille on? Nyt sieltä tulee jotain uusia ideoita. Nyt sieltä tulee niin kuin jotain josta voidaan oppia. Ja tämä puoli niin kuin tavallaan siinä, että jotenkin rohkeasti uskalletaan käyttää sitä tekoälyä ja haastamaan myöskin ne meidän omat kuplat, missä me mahdollisesti ollaan. Et jos otetaan vaikka joku tarjous, että mulla on joku tarjous, jonka mä käytän sitten tekoälyllä, että katso, että onko tässä nyt fontit kohdillaan ja onko lauserakenteet kohdillaan. Me rajoitetaan sitä aika paljon. Kyllä. Ei se ota kantaa siihen, että onko tämä tuote oikea, onko tämä asiakas oikea tälle tuotteelle. Mä ajattelen, että tekoäly tulee muuttamaan meidän työtä sillä tavalla, että siitä tulee entistä enemmän niin kuin, siihen tulee strategista ajattelua mukaan. Mä pystyn haastamaan itseäni, jos mä vaan uskallan haastaa ja annan niin kuin tekoälylle sen mahdollisuuden, että hei, katsotaan tätä kuvaa nyt tämän laatikon ulkopuolelta, jossa mä olen ollut nyt jo useamman vuoden. Nappaan kahdesta asiasta kiinni. Ensin oli tuo tietotyö. Mä oon ollut tilanteissa työskennellyt ihmisten kanssa, jotka on inhibitoinut tietoa muilta sen takia, että hänellä on tieto, se tuo valtaa. Ja se on ihan karmea tilanne. Nyt tämä tietyllä tavalla, niin nyt sulla on sitä tietoa käytettävissä ihan eri tavalla ja sitä voit sitä inhibitoida. Sitten tuohon niin jatkoa tuohon. Mä oon 55-vuotias bittinörtti. Mun päivittäin mä taistelen itseni kanssa siitä, että mä tekisin asioita samalla tavalla, miten mä oon tehnyt. Mä oon 5 vuosikymmeneltä saanut palkkaa ATKsta, sieltä 80-luvulta lähtien. Että mä en tekisi asioita samalla tavalla. Se on vaikeeta, mutta sitten taas toisaalta niin se on se, mikä pitää tehdä. Ja kun sä mainitsit sen tarjouksen tekemisen, että meillä on tarjoustempleetti, me ollaan aina näitä tehty, näin. Niin se, että sulla on nyt, ota vielä vaikka researcherin siihen käyttöön, joka on niinku syvä ajattelu ja niin edespäin. Että oikeasti niinku eri vaiheissa hyödyntää se, sulla on sparraaja siinä. Mä mainitsen pari kertaa tästä VTI-tutkimuksesta, niin sieltä yksi löydös, mikä musta oli niinku todella niinku hieno, oli se, että siinä arvioitiin, että alalle tulevat nuoret, puhutaan sennuista ja junnuista, jotkut puhuu, niin nämä juniorit, jotka tulee alalle, heillä tulee nopeammin kyky ymmärtää strategioita ja toimii niin kuin strategisella tasolla, eikä vaan pelkästään niin operatiivisella tasolla. Ja kun aina on haaste se, että miten me saadaan ne uudet työntekijät, ne juniorit mukaan. Meillä on mentorointijärjestelmä, on seniori siinä rinnalla, ajatellaan konsultointityötä. Ja kaikki haluaisi palkkaa senioreita, kun niitä senioreja ei tule, kun se kerran vuodessa tulee vuosi lisää niin sanotusti. Niin, että jos tämä tekoäly siellä nopeuttaa sitä. Ja nyt me olemme nähneet ihan omassa, kun me olemme myös ohjelmistotalo, niin esimerkiksi kehittäjäpuolella se, että miten tekoäly, se GitHub Copilot siinä devaajan kehittäjän rinnalla
miten se niistä junioreista tekee tuottavampia, parempalaatuista niin kuin ratkaisuja tulee. Edelleen huippukoodari on aina huippukoodari. Niistä joku aika menee, että se saa ne kiinni. Mutta et me pystytään niin kuin nostamaan sen junioriporukan niin kuin suoritusta ja tasoa. Ja nyt kun ajatellaan sitä pyramidia taas, kun sieltä tulee niitä nuoria lisää, kun me yhtäkkiä ne niin kuin hyppääkin, tekee sellaisen ryydloikan sille, että ne onkin yhtäkkiä niin kuin seniorimpia, miten aikaisemmin se on mennyt. Niin tämä on mieletöntä. Mutta tähän liittyy myös tietynlainen kansallinen uhka. Käytin nyt aika brutaalia termiä. Mutta kun meillä ei synny niitä lapsia täällä Suomessa. Ja kun mä katson koko EMEAa, 128 maata. Esimerkiksi arabimaat, jossa kun meidän ikäpyramidi on tällainen, niin niiden ikäpyramidi on tällainen. Ja siellä kun ne nuoret kehittyy, ne ottaa tämän senioriloikan. Jossain Arabiemiraateissa on tavoitteena kouluttaa 1 miljoona. Siis hallituksen tavoitteena 1 miljoona uutta tekoälyosaajaa. Se mikä tuli esille myös siinä tekoälyn tilatutkimuksessa, tai tuossa oli Boston Consultingin tutkimus siitä, niin ikävä kyllä me emme ole enää maailman huippuja. Meillä on todella hyvä koulutus täällä, tutkimus, mutta siinä Boston Consultingin, mä muistan, että sen tutkimuksen nimen, se oli muistaakseni tuosta helmimaaliskuulta, niin siinä kun verrattiin pohjoismaisia yrityksiä, eurooppalaisia ja globaaliin tasoon. Jos me arvioitiin täällä, että meidän tuottavuus oli parantunut viikossa, että me oltiin säästetty 3 tuntia, niin Euroopassa se oli 5,9 ja globaalissa se oli muistaakseni 6,1. Joka käytännössä tarkoittaa sitä, että perjantaina niin ranskalainen sammuttaa koneen ja lähtee viikonlopun viettoon ja ottaa sen ensimmäisen lasillisen punaviiniä 3 tuntia aikaisemmin ennen kuin suomalainen lähtee ajaa mökille tai ruotsalainen menee sinne Strömsöhönsä. Ja tämä on kansallisella tasolla huolestuttavaa. Me Suomen teollisuudessa olemme huolestuneet tästä näin. Ja meillä ei pienenä kansakuntana ole varaa tähän. Ja nyt jos me ajatellaan 95-96% suomalaisista yrityksistä on PK-yrityksiä. Meillä on se sanottu pitkä häntä. Niin miten me saadaan kansallisesti läpi se, että kaikissa Suomen PK-yrityksissä pystytään hyödyntämään tekoälyä kilpailuetuna. Ja siinä samalla, kun sitä hyödynnetään siellä yrityksissä, sä opit yrityksissä käyttämään sitä, niin se vaikuttaa sun siviiliin. Tai päinvastoin. Mulla ei ole mitään sitä vastaa, että ihmiset vapaa-ajallaan käyttää tekoälyä harrastuksiinsa, mihin tahansa. Koska silloin ne tuo sen osaamisen sinne työhön. Se on ihan sama kummin päin se tapahtuu. Mutta meidän pitää kaikilla toimenpiteillä lisätä suomalaisten tai Suomessa toimivien ulkomaalaistenkin, sen porukan, joka täällä tätä maata vie eteenpäin, heidän kykyä ymmärtää, mikä on mahdollista, tehdä niitä asioita, pois oppia niitä vanhoja käytäntöjä, joka on vaikeaa. Se on todella tuskallista, mä tiedän sen, ainakin mulle. Ja se, että me pystytään kehittämään niitä yrityksiä. Meillä oli, niin kuin sanoin, nämä 4, että se työn tuottavuus, mielekkyys, se parempi asiakaspalvelu, asiakkaan kohtaaminen, sen operatiivisten prosessien sun muun kehittäminen ja sitten se, että me suomalaiset, jossa me ollaan oltu perinteisesti hyviä, me ollaan vähän sellaisia kylähulluja, me ollaan hyvin oltu innovoimaan. Että se innovointikyky täällä tuottaisi uusia yrityksiä, niitä puhutaan uusista Nokioista. Pitäisi olla uusi Microsofti, suomalainen Microsoft, siitähän saataisiin se eurooppalainen niin hässävärkki. Ne on niin isoja asioita ja niin kuin varmasti kaikille mielenkiintoisia. Sitten mä mietin, että ollaanko vielä kuitenkin PK-yrityksissä, ollaanko vähän varovaisia, odotellaanko vielä jotain? Joo, tutkimusten mukaan odotellaan. Eli se, että siirretään tuotantoon, että oikein tehdään tällaisia pistemäisiä ratkaisuja, kokeillaan siellä täällä.
nyt tänä vuonna selkeästi nyt alkaa näkemään se, että mennään myös niin kuin laajemmilta sieltä, mutta kyllä me ollaan, eikä vaan Suomessa, myös muissa Pohjoismaissa, niin me ollaan vähän haettu puolella kaasulta ja ollut vähän jalka niin kuin kytkimen sama siinä, niin luistatettu vähän kytkintä. Et niin kuin sanoin, niin muualla maailmassa mennään mun näkemyksen mukaan ja myös on dataa siitä, että mennään niin kuin enemmän vauhdilla eteenpäin. Ja aina ei tarvitse olla sitä tekemässä ensimmäisenä, vaikka puhuttiin Frontier Firmista. Se ei tarkoita sitä, että tämähän on tämä vanha tuolta startup-puolelta, että mistä tunnistat pioneerin siitä, että niillä on nuolet selässä, kun siellä ensimmäisenä melee, niin sitten sieltä kaadetaan sitten. Mutta nyt teknologia näiden 2 vuoden aikana on kypsynyt niin pitkälle, nyt tätä ei voi enää niin kuin ohittaa. Että sä et voi laittaa päätä niin kuin pensaaseen tai strutsina päätä maan alle ja ajatella, että tämä ei koske meidän yritys ollenkaan. Oot sä sitten valmistavaa teollisuutta, oot sä palvelualalla, oot sä yksityisyrittäjä, onko se luovaa työtä. Sehän koskettaa ihan jokaista. Ja sen takia niin kuin kansallisestikin näiden parhaiten käytäntöjen, näiden esimerkkien niin kuin jakaminen, medialla on musta iso vastuu tässä näin. Ja totta kai pitää jakaa myös niitä epäonnistumisia, koska niistä opetaan. Me Suomessa on vähän sellainen kulttuuri, että me ei kerrota, että täällä jos sä teet konkurssin, niin se on niin kuin hävettävä asia. Jossain muualla maailmalla kerrotaan, että tälleen meni ja tämä meni pieleen tyyppisesti. Että opittais siitä. Ja se varmaan huomaa, että mä oon niin kuin, tämä mulle näen tämän positiivisena asiana. Mutta totta kai pitää olla myös sit niin kuin skeptinen ja miettiä niitä. Että mitä ei kannattaisi ehkä tehdä. Ei tämä joka paikkaa parane. Ei tämä ole niin kuin, että tällä niin kuin parannetaan liikavarpaat ja hörökorvat saman tien. Mutta että on pakko lähteä liikkeelle, koska on uusi ilmiö ja sä opit vain tekemällä. Se on niin ollut se mun oppi näiden viimeisten 2-3 vuoden aikana, kun näitä on seurannut kumppaneiden ja asiakkaiden kautta. Sun on vaan pakko lähteä oppia tekemään. Ja sitten se, mitä mä oon puhunut tässä näin, on se, että ja mitä mä haluan niin kuin kaikki kutsua, kaikki kuulijat kutsua myös mukaan sille matkalle, niin on se, että kuvittele mahdottomia. Tämä vauhti on niin kova. Kun te käytte siinä teidän yrityksessä läpi, istutte siinä parit hyvät munkit siihen ja kahvit ja teet ja istutte alle sitä, että mitkä on meidän yrityksen niitä pullonkauloja, mitä me haluttaisiin muuttaa. Ja se tulee yleensä aika hyvin sieltä bottom up, mutta tarvitaan se top down. Ja sitten ajatellaan sitä skenaariota, esimerkiksi meidän pitäisi nyt tuotannossa, meillä on niinku ongelma vaikka logistiikka, niinku tuotanto- ja logistiikkaketjus on tällainen, mutta tämä on tosi vaikea, tässä on tällaisia juttuja, ja tämä maksaa ja niin edespäin. Ja mä sanon sen, että ATK:ssa on puhuttu Mooren-laista sieltä 60-70-luvut lähtien, joka tarkoittaa sitä, että joka 18 kuukauden välein koneen tehokkuus on tuplaantunut, ei fyysistä transistoreja tuplamäärä samaan tilaan prosessoriin ja hinta puoliintunut. Tällä hetkellä vauhti täällä tekoälypuolella on se, että 6 kuukaudessa niin 6-kertaistuu ja hinta tippuu 12 osaa. Jos katsotaan GPT-3 ja GPT-4, mitä siihen vuoden aikana niin tapahtuu. Vuodessa. Eli ei edes 18 kuukautta, kun tuplaantui, vaan vuosi ja oli 6-kertainen niin kuin tehokkuus ja älykkyys ja niin edespäin. Niin tämä eksponentiaalinen kasvu, tämä kehitys ja samalla sen yksikköhinnan laskeminen, niin se tarkoittaa sitä, että se mikä nyt tuntuu mahdottomalta, on todennäköisesti 6 kuukauden päästä vaan sikavaikeeta. Ja kun mennään 12 kuukautta eteenpäin, niin se on jo ihan tehtävissä. Ja 2 vuotta, niin se on commodity, se on niin kuin ihan yleinen juttu. Ja sen takia nyt on se hetki ottaa pois tietyllä tavalla tiettyjä niin kuin lukkoja avata itsessään. Tämä on hauska muuten, kun suomalaiset brainstormaa, niin ne ajatukset, mitkä sieltä tulee, ne on mietitty niin kuin jo pitkälle, että tämä on sitten tehtävissä. Kun sitten jos mä brainstormaan jotenkin muiden kulttuurien kanssa, sieltä tulee niin kuin ihan, niin kuin tietyllä tavalla niin kuin ihan mahdottomia juttuja. Mutta siinä ollaan niin kuin menty siihen, että ollaan oikeasti ajateltu sen laatikon ulkopuolelta, eikä vaan ajateltu, että niin kuin, ei me voida tuollaista tehdä. Ei saa ajatella sitä. Mutta nyt sulla on niinku mahdollisuus siihen, että kun nyt sä alat ajattelemaan, varsinkin julkishallinnossa se vauhti on vähän hitaampaa, niin tosiaan saa visioida sitä, että mikä on sinne 2-3 vuoden päähän niitä asioita.
Koska sit mä voin niinku oikeastaan niinku luvata tässä, että me pittinörtit, niin me kyllä hoidetaan se homma. Et helppohan se, jos sen insinööri pystyy tekemään. Koska ne haastavat asiat on niitä humaaneja asioita, jossa tarvitaan sitä muutosjohtamista. Tarvitaan niitä ihan uusia tapoja ajatella sitä liiketoimintaa. Siinä voi käyttää sitä co-pilottia apuna, mutta loppujen lopuksi sen operatiivisen johdon ja hallituksen pitää tehdä nämä päätökset, strategiset päätökset. Tai sitten joku sun ympärillä tekee ne päätökset sun puolesta ja sä häviät siinä kilpailussa. Joo, tai naapuri tekee ne ja menee edelle. Mitä tarkoittaa? Niin naapuri tekee ne, joku tekee. Siis me myydään kaikille. Sanotaan näin. Kuka tahansa voi tulla Microsoftilta ostaa sen lisenssin. Ja sitten se kysymys on se, että mihin sä sitä käytät ja mitä. Aivan. Nyt jos PK-yritys miettii tosiaan tekoälyn käyttöönottoa, niin onko järkevää lähteä jostakin, totta kai liiketoiminnan tarpeesta. Pitää löytyä ensin se, että se tekoäly ei ole itseisarvo. Niin, ne molemmat tarvitaan. Kyllä, ei ole itseisarvo, mutta onko järkevää lähteä jollain pilotilla liikkeelle tai mitä sä ajattelet, mikä on se? No mä vihaan sanaa pilotti, mutta yleensä aina tehdään se ensimmäinen, vähän samalta kuin tämä on teidän pilottijakson. Kyllä. Jostain pitää aloittaa. Kun me ollaan katsottu tekoälyn käyttöönotto-organisaatioissa, niin siellä on yksi sellainen fundamentti, pitää olla riittävä kriittinen massa. Ja nyt tämän pilotin haaste on se, että me tehdään liian pienellä porukalla, jolloin ei tapahdu sitä, niin kuin sitä kollektiivista oppimista, hyödyntämistä. Että totta kai tekoälyn historia ennen tätä generatiivista tekoälyä, niin meillä on näitä kielimalleja, niin meillä oli erilaisia machine learningia ja deep learningia ja niin edespäin. Ne oli tyypillisesti tällaisia pisteratkaisuja. Niin sä mainitsit aikaisemmin, että on paljon pisteratkaisuja olemassa, mutta se on jäänyt sitten vähän niin kuin siis tekoäly AI on sieltä 50-luvulta ja Suomessa Kohosen ryhmät ja muut me oltiin 80-luvulla jo tosi kovia niin kuin tutkimuspuolella. Me ollaan tehty, ei tämä ole mikään uusi juttu. Tässä tapahtuu vain näiden isojen kielimallien ja pienien kielimallien, koko tämän niin kuin, tämä teknologia hyppäsi niin kuin nextille levelille tässä näin ja nyt se niin kuin näkyy kuluttajille, mutta tätä on tehty kuinka on aikaa. Mutta ne on haasteellisia, koska silloin se ratkaisee jonkun pienen palasen jossain. Nyt meillä on työkaluja niin kuin laajempaan muutokseen, laajempaan transformaatioon. Ja totta kai pientä pimpulaa on helpompi hallita. Ja tässähän tulee nyt se, mä korostan sitä sanaa, tässä korostuu se muutosjohtaminen. Mä alleviivaan molempaa sanaa. Siinä on se muutos, jonka mukana on yleensä se tavoite, mihin halutaan mennä, se on pitänyt asettaa. Ja joidenkin pitää sitä johtaa. Ettei tämä mene niin yleiseksi häröilyksi. Kyllä. Tietysti PK-yrityksessä, kun puhutaan, mennään ihan sinne pieniin yrityksiin, yrittäjään asti, niin ne saattaa olla, kaikki nämä asiat saattaa olla samassa päässä. Että se on niin kuin tietysti silleen haastavaa sillä puolella, että mun niin kuin ohje on se, tai suositus on se, että pyri hankkimaan hyvä kumppaneita, että sulla on joku sparraaja siinä. Ja sen oman toimialan ulkopuolelta saattaa löytyä, ja usein löytyykin hyvin niin uutta näkökulmaa siihen. Verkotu. On paljon paikallisia verkostoja niin kuin ihan sillä alueella. Mä katsoin, että Turussakin alkoi nyt joku AI-hässäkkä. Ensi perjantaina on eka kokoontuminen. Jopa Turussa, Suomen Turussa. Ei vitsi. Et niin kuin verkotut siellä. Ja se, että ei pidä olla liian niin kuin mustasukkainen siinä, että jaetaan niitä kokemuksia. Ja uskalletaan kertoa myös, että missä epäonnistuttiin. Niin kaikki on vähän niin kuin uuden äärellä. Me ollaan kaikki, ei kellään ei ole kristallipalloa. Ei edes Sam Altmanilla, vaikka se joskus niin väittää. Mutta että nehän on totta kai, se miksi mä rakastan mun työtä Microsoftilla tällä hetkellä, että se näkymä tuolla talon sisällä, mitä mä näen ja mitä informaatio mä saan, mihin me ollaan menossa, niin mähän on ihan karkkikaupassa töissä. Ja sit pitäisi vielä tehdä ne työtkin siinä. Mutta et se on niinku sellainen asia mitä että sä näkisit ja ymmärtäisit, mihin ollaan menossa, mikä on mahdollista ja mihin kannattaa niinku kiinnittää huomiota. Oppia toisilta, me jaettaisiin tätä oppia, koska edelleen mä palaan siihen, mitä mä äsken vahtosin siinä. Tämä on myös kansallinen kysymys. Että me Suomi, Oy AB, selvitään tässä globaalissa, tämä on täysin globaali markkina. Ja sitten sen lisäksi on niinku pari muuta juttua.
Kiitos kaverit, te olette valtavan monipuolisesti ja innostuneesti käsitellyt tekoälyä. Lähtee helposti lapasesta. Joo, mutta se mitä sä tuossa aikaisemmin Vesko mainitsit, niin meidän pitäisi olla rohkeita. Joo. Niin siellä johdon tasolla kuin myös sit niinku työntekijöinä tai ihan siis yes, juuri näin. Mutta hei, kiitos teille kummallekin erityisesti Vesko Microsoftilta, että pääsit mukaan. Kiitos Markus hyvistä ajatuksista. Ja kuulijat, kannattaa pysyä kuulolla, sillä lisää on luvassa tekoälyjohtamisessa, mutta myös se Vesko, mitä säkin tuossa mainitsit, että me yhdessä jaksossa keskitytään myös tekoälyn HR:ssä. Oho, koska loistavaa. tätä voi käsitellä ihan miltä tahansa kantilta. Kyllä. Yes. Kiitoksia. Kiitos sain olla. Kiitos. Kiitos. Konika Minolta on kumppanisi älykkäässä digityössä. Autamme kaikenkokoisia yrityksiä ja organisaatioita sinun yritystäsi tietotyön automatisoinnissa, pureutumaan dataan ja hyödyntämään analytiikkaa. Tai kun haluat löytää ratkaisut tulostus- ja skannausympäristöihin tai tarjota asiakkaillesi näyttävät, laadukkaat ja mieleen painuvat painotyöt, asiantuntijamme auttavat sinua paikallisesti ja globaalisti, vastuullisesti. Lue lisää konikaminolta.fi. Konica Minolta.